Moikka, mun nimi on Laku. Tänään mä teen videon, koska ja mä muistan kun jotenkin mun kanava kokonaan poistui, niin oli vähän vaikeeta sitten. Niin joo. Niin mä ajattelin, että jos mä tekisin vaikka tänään videon, niin se olisi kiva, koska siis oikeesti mä en oo tehnyt mitään. Siis mitään oikeesti. Kaikki on ollut tylsää. Ja no, tiedätte kyllä mitä tylsä tarkoittaa. Joo. Mut joo. Mä ajattelin, että tänään me esitellään kaikki, paitsi sitä kyllä varmaan tiedätte, mut silti mä haluan esitellä. Ja no, niin. Ja. Mutta tää on siis vaan tarina. Ja tää on ollut meillä aika kauan, mutta me tehdään sellainen kiva tarina. Ja no, tietenkin. Ja. Elikkäs siis. Ja kääntää tää kamera, tää on vähän vaikea nyt. Noin. Noniin. Ihan sama, pidetään sit vaikka näin. Hei! Mun sormet näkyy. Tai oikeastaan ei mulla, mut. Noniin. Eli tässä on mä. Ja mun nimi on Laku. Jos ette muistaneet. Ja sitten. Mun nimi on Valkosuklaa. Ja siis jos et tiennyt, niin mä oon kaikki poikia. Et joo. Ja mä oon salmiakki. Mä oon Capybara. Capybara. Capybara, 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 Capybara. Capybara, Capybara, Capybara. Meillä on vähän yskä, mut joo. Ja se, kuka meillä on ennen siis tarina alkaa. Elikkäs, meille tulee uusi sellainen, sellainen mikä se on? Asukas tänne. Niin ajattelin, että jos me tehdään joku uusi ylläri tai sellainen. Tää on vähän huono tää meidän alkuvideo, koska siis meinaan. Mulla näkyy kuoret ja mun sormet tässä. Tule tänne. Tässä on siis se uusi tulokas, eli siis vanilla. Ja no, en tiedä tuleeko tästä videosta kovin suosittu, koska no, me ollaan vaan tällaisia rottiin. Ei mitään tää. Me ollaan siis mitä ne on, hyppimyyriä. No niin. Ja no, tää on periaatteessa aika pieni tää video, mutta tää on varmaan joku 4 tai 5 minsaa, kyllä paljon, koska no niin. Me tullaan tekemään uusi video. Ja no niin. Tässä on meidän kamat. Me ei meinaa nyt aiota laittaa sitä tänne, koska muuten yliomistaja tai luulee, että me ollaan siellä koko päivän, niin en mä viittiä sitä. Ja no joo. No. Pitäisikö meidän tehdä jotain? No, kommentoikaa alas, jos te haluaisitte tehdä jotain. Meillä on molemmilla tekemistä. Mut nähdään seuraavassa shortsissa tai videossa. Moikka!